No niin. Nyt kokeillaan lähteekö poika käyntiin. Ja mitkä on tunnelmat? Täällä on tää hämäryys. Hämäryys. Näkyykö sitä yhtään mitään? Näkyykö? Näkyy. Kaasari heiluu jo. Koita uudestaan jo, älä noin pitkään, vähän lyhyempi. Pumppaa vähän kaasua. Pumppaa kaasua pari kertaa ja sitten paina pohjaa ja jätä pois. Pumppaa kaasua pari kertaa. Pumppaa kaasua 3 kertaa, sitten paina pidä pohjassa hetken aikaa, sitten päästät ylös. Koitetaan just säätäis vähän hiljakäyntiruuvia. Hetkinen. Vuotaaks onks tää vuotanut bensaa täältä tää ruisku? Kato vuotaaks tuo bensaa tuo ruisku tossa? Kyllähän ne näyttää olevan joo, mutta... Ja se on poikki se piuha. Bensaa valuu sieltä. Bensaa valuuta. Joo, se kävikin 3 syksynä. Sehän käy kun... No, mutta näin lähti 5 vuoden jälkeen, vuoden 85. Eikä oo tunnelmat. Vuoden 85 Saab 900 K-Jetin ruiskulla käyntiin. Mutta nyt ilmeisesti meillä... Mikä poi? Tää tosta letkusta toi. Noin. Meillä on nyt bensaletku poikki. Eli ei muuta kuin bensaletku ostoksille ja se on sen siinä. Joo. Se on sitten siinä. Tuolla on muuten sitä bensaletkua, eikö Pessikin ostanut?